Tervetuloa kuuntelemaan urheilumehiläisen Meille kaikki ovat huippuurheilijoita podcastia. Olen Peter Nyman ja tänään keskustelemme urheilumehiläinen Neon ortopedi professori Sakari Oravan kanssa ortopedian kehityksestä ja Sakarin matkasta yhdeksi arvostetuimmista ortopedeista. Istumme täällä Sakarin työhuoneessa, jossa seinät ovat pullollaan kaiken näköistä urasta ja menestyksestä kertovaa sertifikaattia ja diplomia ja prenikaa ja vaikka mitä jalkapalloviirejä, urheiluseurojen, tunnettujen jalkapalloseurojen viirejä ja niin edelleen ja niin edelleen. Tässä nyt tuota työhuoneessa kuollaan niin kuitenkaan niin, että professori, kirurgi ei haastattele potilasta, vaan tehdään vähän päinvastoin niin, että minä tässä haastattelen lääkäriä. Mutta mennään ihan tuonne alkuun, jos miettii Sakari sinun uraasi, niin, niin tuota, mistä syntyy ylipäätään idea tai ajatus tai, tai, intohimo ryhtyä tähän? No en mä ollut koulusta vielä kun ylioppilaksi tulin, niin päättänyt, että mitä mä alkaisin lukemaan. Mä lähdin vapaaehtoisena armeijaan ja vasta tuolla RUKssa ollessa vanhemmat ukseurioppilat pitivät esitelmiä – eri ammateista, kun olivat valmistuneet. Yksi nuori lääkäri piti niin hyvän esityksen lääkärin ammatista, että silloin mulla tuli semmoinen ahaa elämästä. Tuo saattaisi olla todella hyvä ammatti, jos sinne joskus pääsi opiskelemaan. soitinkin sitten kotiin kokkolla, että lähettäkää nyt fysiikan, kemian, biologian ja kaikki muutkin oppikirjat mulle tänne Haminaan. Mä alan lukemaan ja jätän kenttätykistön ohjesäännön tutkiskelu vähän vähemmälle. Ja se kannatti ilmeisesti. Kyllä kannatti, joo. Ja tuota, onko muuten miettiä, tai lähinnä kiinnostaisi tietää sitä, että onko niin Sakari-sussa itsessään jotain sellaista, joka on, on tehnyt sinut erityisen sopivaksi tai soveltuvaksi nimenomaan tähän ortopedia-kirurgin ammattiin. Mitä siinä niin kuin vaaditaan, no luontaisia lahjoja tai kykyjä? Vaikea sanoa, mitä siinä on. Tietysti se, että on innostunut tästä alasta ja, ja ö, aiheesta. Ja kyllä, kun mentiin naimisiinkin, niin vaimoni sanoi, että käveltiin kirkon käytävää ja mä pidin häntä kädestä kiinni, että se ei yhtään vapissu se käsi. Ja se on kirukin työssä oleellista. Käsi ei saa täristä ja täytyy tietää, mitä tekee ja tietää se anatomia ja tuntee kudokset. Ja kuulemma käsi on jollain tavalla olennainen. Pitääkö paikkansa? Se pitää paikkansa ja mä oon paljon harrastanut piirtämistä ja maalaamista ja niin kun on semmoinen tavallaan kolmiulotteinen ikään kuin hahmotuskyky, ehkä vähän parempi kuin jollain toisella, niin ikään kuin automaattisesti myöskin ihmisessä, kun leikkaa, niin näkee ikään kuin nämä kudokset, niiden rajat ja hyvin voi kuvitella, mitä, mitä sitten takana on ja seuraavaksi tulee. Jos miettii nyt tätä urheilun ja huippurheilun maailmaa, jossa toimit, niin varmaan haittaa ei ole siitä, että onhan sulla vähän urheilutaustaa itselläsi. Sä että ainakin, mä tiedän, nyrkkeilyt ja jopa pärjänyt ihan mitallisjoille asti. Joo, se on ihan totta. Siihen varmasti on innostanut tähän urheilukirurkin uraan, että kun on, on itse harrastanut urheilua ja, ja, ja nyrkkeilyä kaikenlaisia mitaleita nuorten sarjoissa, paitsi ei koskaan pronssisia. Ja sitten judo on ollut valmentajana ja seuran puheenjohtajana ja sitten kestävyysurheilu ja jalkapalloa nuorempana. Niin, se on itsestään selvää, että siinä vaiheessa jo tuli semmoinen tunne, että jos pystyisi joskus hoitamaan näitä urheilijoita ja heidän erikoisongelmiaan, niin se olisi ihan hienoa. Ja se syntyy varmaan aika hyvin tällainen niin intohimo paketti luontaisesti, että jos itse urheilut ja innostunut urheilusta ja toimii sitten tässä ammatissa urheilijoiden parissa ja ymmärtää sitä maailmaa ja ehkä myös siis niin kuin pitää siitä maailmasta noin luonnollisestikin, niin se on varmaan yhdistelmänä ihan, ihan hyvä. Joo, kyllä se näin on, että sitten nuorena lääkärinä, kun tavallaan valmistuin lääkäriksi, niin Oulussa, Oulun yliopistosta, niin siellä sitten avattiin Oulun Diakonis-laitoksella tämmöinen urheiluklinikka. Ja muistan, kuinka mun esimieheni, joka oli siellä ylilääkärinä, kysyi, että tuntisinko minä ketään, joka olisi innostunut pitämään siellä iltaisin vastaanottoa. Ja mä sanoin, että en tunne muita kuin itseni. Olen vapaa vaikka huomenna aloittamaan. Siitä se lähti. Siitä se lähti, niin. Onko muuten opettajaa, mentoria, innottajaa matkan varrella silloin alkuvaiheessa varsinkin? No justiin varmasti tämä mun esimieheni, joka oli Oulun yliopistosairaalan ortopedia ylilääkäri dosentti Jaakko Puranen, joka oli tämmöinen urheilumies, urheilukirurgi ja oli myöskin sen diakonissalaitoksen urheilupoliikinkan ylilääkäri. Että hänen johdollaan siinä alussa näitä töitä tehtiin ja hän toimi semmoinen vanhempana konsulttina, aina kun meillä oli jotain ongelmallisia potilaita, niin yhdessä katsottiin niitä ja Mä sanon sitten niin kuin avustamassa leikkauksissa hyvin nuoresta lääkäristä alkaen. Ja siinä tuli sitten niin kuin nähtyä nämä urheiluvammat nimenomaan, joita moni muu nuori kirurgi ei sitten ehkä nähnyt. Tuleeko muuten siltä ajalta mieleen mitään erityistä tapausta, keissiä, erityisen mielenkiintoista, haastavaa, traagista vammaa urheilumaailmasta? No ei, ei tuommoista oikeastaan vammaa tuu heti mieleen, mutta, mutta esimerkiksi Jaakko Puranen suoritti ensimmäisenä maailmassa tämän säären rasitusvamman eli penikkatauti syndrooman leikkauksen. Ei sitä ollut kukaan leikannut aikaisemmin ja mulla oli kunnia toimia sitten assistenttina. En tiedä, että pitää penikkatautia edes leikata. Joskus muistan jalkapallosta, kun talvikentillä ja jäisellä kentillä treenattiin, niin vähän jostain tuolta lihaksen ja luun välissä kipeytyi, mutta joskus vaatii siis Joo. pahimmassa tapauksessa leikkaus. Kyllä, nimenomaan juoksijalla, joka sitten treenaa jo siinä määrin paljon, että, että, on, on ikään kuin pakko leikata, jos aikoo jatkaa uraansa. No minkälaista ortopedin työ tuolloin, kun aloitit itse, niin minkä, jos miettii vähän, tullaan kohta pikkuhiljaa niin kuin tähän päivään, mutta minkälaista se oli tuolla kymmeniä vuosia sitten? No se oli varmasti aika paljon semmoista korjaavaa kirurgiaa, että oli luun murtumia, erilaisia vammoja, tapaturmia, joita leikattiin ja ehkä vähemmän oli näitä, voisiko sanoa tämmöisiä elektiivisiä, ortopedisia sairauksia. Toki niitäkin oli oli aika paljon ja erikoistapauksia, mutta esimerkiksi tämmöinen urheilukirurgia oli, oli niin kuin, vähän niin kuin lapsen kengissä silloin, että se oli niin kuin kehittymässä vasta 70-luvun alusta eteenpäin Suomessa. Mitä muuten se elektiivinen Elektiivinen tarkoittaa, tarkoittaa joo, että ei ole mikään päivystysluontoinen semmoinen tapaturma, vaan kaikessa rauhassa leikataan sitten joku, joku niin kuin vaiva, kun se on sopiva aika tulee. Mutta miten sano, jos vähän mietit taaksepäin siitä, että mistä kaikkialta parhaat oppisi on tullut? Jos miettii nyt sitä kuitenkin saavutusta ja tasoa, johon olet sitten lopulta päässyt, niin mitkä ovat olleet ne tärkeimmät opinantajat ja kehittymisen kohteet? No varmasti täällä Oulussa Purasen opissa kaikkein eniten, mutta sitten oli mun vanha, vanhempi kollegani, ystäväni Helmer Quist Raumalla, joka oli moninkertainen Suomen olympiajoukkueen ylilääkäri, niin hän oli semmoinen mentori kanssa, jonka, jonka luona sitten Raumallakin kävin katsomassa näitä leikkauksia ja ja sitten mennään jo ulkomaille, että mä nuoresta pitäen sitten rupesin käymään kongresseissa ja eri klinikoissa ulkomailla katsomassa, että miten urheiluvammoja leikataan. Ja sitä kautta sitten tutustuin tämmöisiin ekspertteihin, joilta sitten sai neuvoja ja ohjeita. Ja Sakari, iso hyppäys virstanpylväs varmaan, tai tämmöinen oikein niin kuin paradigma loikka. Teidän alallanne on ollut tähystysleikkausten tulos Suomeen 70-luvun lopulla. Kuinka se mullisti maailmaa? Se mullisti aika paljon. Vuonna 1975 tuli Suomeen ensimmäinen polven tähystyslaitteisto invalidisaation sairaalaan, eli nykyiseen Ortoniin. Dosentti Kalivi Österman aloitti siellä nämä tähystykset. Vuonna 1976 tuli tähystyslaitteisto Oulun yliopistosairaalaan ja itse hankin kolmantena laitteesta vuonna 1977 Kokkolan keskussairaalaan, jonne oli juuri nuorena kirurgina tullut töihin. Eli se oli jonkinnäköinen siis ura uurtava tapahtuma koko alalla? Kyllä, se oli tavallaan tämmöinen uusi, uusi niin kuin, toimenpide, uusi menetelmä, joka kehittyy hyvin voimakkaasti vuosien saatossa. ja Ehkä sitten vasta siinä 800-luvun alkupuolella puolivälissä, kun tuli tämmöiset hyvät kamerat ja, ja tämmöiset suurennuslaitteet ja muut että, ja instrumentaatiot niin pystyttiin sitten todella näitä leikkauksia täystyksen kautta tekemään enemmän. Ja johti myös siihen, että Suomesta tuli ihan maailman huippumaa tässä. No kyllä meillä aika kohtuu hyvä tuli, mutta voi sanoa, että huippumaa kyllä monessa muussa maassa aloitettiin nämä hommat aikaisemmin ja olivat varmasti pitkään meitä, meitä edellä, joten ei se nyt voi tässä suhteessa suomalaisia liikaa kehua. Tässä on kuitenkin mielikuva syntynyt matkan varrella. Mä en tiedä, että, että olisi liian vaatimaton, että Suomi nyt kuitenkin näistä tähystysleikkauksissa ja tässä urheilukirurgian alalla on kyllä on, on, nyt johtavien maiden joukossa. Kuin. Joo, on joo, mutta urheilukirurgiassa on niin paljon muutakin, paljon enemmän muuta kuin tähystysleikkauksia. Hmm. Että itse asiassa voi sanoa niin, että näin vähän karikoiden sanoo nyt vanhempana ortopedina, että ennen vanhaa kun tähystysleikkaukset tuli Suomeen, laitteistot oli kalliita ja sairaaloissa yleensä kirurgian ylilääkärit olivat tämmöisiä vanhoja mahakirurgeja tai verisuonikirurgeja, jotka sanovat, että no ei tällä uudella metodilla ole mitään tulevaisuutta. Eli ei hankittu niitä. Ruotsi oli meitä paljon edellä tässä. Siellä oltiin ennakkoluulottomampia ja hankittiin ja ruvettiin tekemään näitä tähystyksiä. Tuo kuulostaa muuten alalla kuolella varmaan aikamoiselta perinteiseltä kuolemasuudelmalta, kun, kun tuota, hmm. e, torppaa uudistukset ja, ja näkee kaikki uudet jonkinnäköisenä uhkana tai hömpötyksenä. Joo, sitä. Eli jälkeen voi vain ihmetellä, että ei, ei nämä, nämä tuota, johtavat kirurgit, jotka on ottanut kehitystä vielä eteenpäin, niin ne jarruttivat sitä. Sakari, miten muuten ö, ortopedin, mitä kaikkea ortopedin pitäisi ottaa huomioon ö, leikkausta suunnitellessa ja sitä tehdessä? No joo, ensinnäkin tietysti on helppo sanoa, että täytyy niin kun tietää, mikä on oikea diagnoosi, mikä on vikana vaivassa. Ja, ja sitten, kuinka helppoa tai vaikeaa se on? No se ei ole aina niin helppoa, varsinkin harvinaisemmissa vammoissa ja vaivoissa. Ja sitten se, että, että täytyy tietää, että mitä siinä leikkauksessa tehdään. Ja nämä urheiluvammoissa on no nimenomaan se, että kun nehän eivät ole semmoista kirurgiaa, mitä ihminen oppii tuolla yliopistosairaalassa, kun ei, ei sillä yliopistosairaalassa niitä sanottavasti ole, vaan nykyäänkin ehkä nämä urheiluvammat tulevat näihin yksityisiin laitoksiin, kun urheilijat tietää sen, että ei he ottaa julkiselle puolelle, kun siellä ei ehkä ole asiantuntemusta. Hmm. Toki siellä jotkut isommat vammat hoidetaan ja muut, mutta mutta kyllä, kyllä, siinä vaan tarvitaan sitä N-lukua ja know ja tekemistä ja työtä ennen kuin osaa sitten kunnolla ne hommat. Hmm. No miten sitten potilaan niveltä ja luuta ja niiden liikette ja niiden kohdistumia voimia ja vääntöä, miten kaikkia näitä hahmotetaan? Se kuulostaa aika haastavalta. Joo, se on ihan totta, että kyllä ihmisen elimistö on hirveän monimutkainen ja myöskin mekaanisesti hyvin vaativa laitteisto näiden nivelten luitten kannalta ja ensinnäkin täytyy tuntea sen mekaniikka ja biomekaniikka aika, aika tarkoin, kun niitä ruvetaan korjaamaan ja leikkaamaan. Ja, ja sitten ne täytyy niin tietyllä tavalla hyvin hellävaraisesti tehdä näitä, näitä muutoksia ja korjauksia, jotta ei vaikuteta sitten kokonaisuuteen sillä tavalla, että alkaa kulua, huonontua, kipeytyä lisää. Se riski on aina olemassa. Eli muuttuja paljon. Tähän liittyy varmasti myös sitten materiaalivalinnat, mitä leikkaustekniikkaa käytetään. Aika paljon päätöksiä pitää tehdä kuitenkin. Valitua. Joo, kyllä se on ihan, ihan totta. Ja juuri se, että varmasti sitten se ajan mukana tullut kokemus niin kun auttaa sitten hahmottamaan eri vaivoissa sitä, että minkälainen leikkaus tähän nyt soveltuu parhaiten ja millä saadaan saadaan ehkä luotettavin tulos, koska on monesti monta eri menetelmää olemassa. Esimerkiksi joku vaivasen puun leikkaus jalassa on 70 erilaista leikkausmenetelmää maailmassa kehitetty. Ja niistä vain muutama on semmoinen käyttökelpoinen. Hmm. Ja olet muuten itse asiassa tutkinut myös, tai tehnyt tutkimustyötä aika paljonkin. Mitä lähinnä olet tutkinut ja mihin keskittynyt? Joo, se on totta, että ihan nuoresta saakka on koittanut tätä tutkimustyötä tehdä tässä kliinisen työn ohessa – ja voisiko nyt sanoa, että kaikkein, kaikkein eniten näitä tutkimusraportteja on semmoista aiheesta kuin akillesjänne ja sen vaivat ja tulehdukset ja repeämät. Ja toinen on myös rasitusmurtumat urheilijoilla ja yleensä ihmisillä. Kaikista on kymmeniä kymmeniä eri raportteja. Ja ehkä kolmas sitten semmoinen, voisiko nyt olla laaja aihe, on nämä – esimerkiksi lihas- ja jännevammat reidessä, takareidessä, etureidessä. Ja tietysti nyt kun niitä tässä iässä tutkimusraportteja alkaa olla sadottain ja kansainvälisten kongressien esitelmiä, niin, niin ehkä nämä kolme nostaa sieltä ensimmäisenä esille, mutta toki sitten on laidasta laitaan niitä tutkimuksia itse kun jalkapallo seuraa, niin akillesvammat ovat ilmeisesti niitä, en tiedä kaikkein vaikeimpia, mutta hyvin paljon hankaluuksia tuottaa teidän alalla vai mitä? Joo, se pitää paikkansa. Akillessa on semmoinen eräänlainen hyvin herkkä paikka ja jos sitä sitten leikkausta ruvetaan korjaamaan ja muuttamaan, niin täytyy kyllä tietää tarkkaan, mitä tekee, koska siinä on myöskin näiden komplikaatioiden ja haittojen riski on paljon suurempi kuin monessa muussa leikkauksessa. Mikä sen tekee? No sehän on hyvin tuommoinen ohuen ihon peittämä. Siellä ei ole semmoista rasvakudosta ja, ja, ja läskiä niin ympärillä se suojana niin kuin monessa muussa paikassa. Että täytyy olla, olla niin hyvin hellävaroin käsitellä kudoksia, ettei tule vaurioita. Tässä on varmaan tärkeää huomioida myös se, että, että vaikka sinut tunnetaan näiden huippurheilijoiden leikkaamisesta, mutta suurin osa kai potilaista on, on, kuitenkin kuntourheilijoita ja ikään kuin tavallisia, tavallisia meikäläisiä. Pitääkö se paikkansa tai sinun tiimisiä ainakin? Joo, kyllä pitää paikkansa, että monet teistä niinku tuu ajatelleeksi, että valtaosa on ihan tavallisia ihmisiä erilaisten ortopedisten sairauksien ja vammojen vuoksi. Ja sitten tulee näitä kuntourheilijoita ja yleensäkin urheilijoita vauvasta vaariin, voisiko sanoa kaiken ikäisiä. Että ero lähinnä siinä, että yksi olennainen ero on varmaan siinä, jos puhutaan vaikka jostain akillesvammasta, että jos on huippurheilija absoluuttisella eliittitasolla, niin se vamma seuraukset voivat ehkä vaikuttaa vai mitä itse sitten uran jatkoon, mutta kuntoilijalla ei ole varmaan ihan niin herkessä. Joo, se on ihan totta, että kyllä se semmoinen, vaatimus päästä hyvään kuntoon on paljon suurempi tämmöisellä huippurheilijalla ja, ja toisaalta sitten on, on myöskin itsellä joskus semmoinen jännitys siinä ennen operaatiota, että miten tässä nyt pärjätään ja mahtaako tämä nyt mennä ihan putkeen, tämä homma. Onko semmoisia muuten, esimerkkejä, että, että, että itse koet, että tämä nyt vaan epäonnistui? Oletko ollut selvästi niin kuin tyytymätön tulokseen? No on niitä joskus. Joskus tulee, tulee semmoisia, että vaikka kuinka hyvin yrittäis sen homman tehdä, mutta on jo ikään kuin äh, alkutilanne. Ja nämä kudokset ja muut on semmoisia, että ei tästä hyvää saa tekemälläkään ja kaikkea ei voi vaihtaa ja korjata. Että silloin on vain tyytyminen siihen, että tehdään se, mitä pystytään korjauksena ja, ja, siihen on tyytyminen. Ei sille mitään mahda. Mutta tarjoaako sellainenkin kuitenkin tyydytyksen tunnetta, mietin vai sitä, että jos tietää, että lähtökohdat ovat huonot, tästä ei seuraa niin kuin priimatavaraa, mutta jos voidaan kuitenkin potilaan elin tai elämää ja, ja tuota, arkea auttaa, niin antaako se kuitenkin tyydytystä? On se, joo. Kyllä, se on ihan huippuluheellakin, vaikka vaikka ei, ei pystytä korjaamaan. Kyllä, he sen niin kun, tuntevat ja vaistoavat jo paljon ennen, että tästä ei ehkä hyvää tuu millään. Ja moni, joka on käynyt jo monella lääkärillä ja on puisteltu päätä ja sanottu, että ei tästä mitään tuu, niin sitten ikään kuin viimeisenä oljen kortena on niin sanottava, että kyllä me voidaan yrittää tätä korjata ja katsotaan, miten tästä saadaan edes kohtuullinen. Mm -hmm. Nyt jos mennään niihin ehkä iloisempiin tapauksiin, jossa leikkaus onnistuu täydellisesti ja, ja urheilija tai aktiivi liikkuja saa sitten ikään kuin uuden elämän harrastuksessa tai jopa siinä ammatissakin, niin miltä se niin kirurgin sielussa tuntuu? Mitä se antaa? kyllä se on, mitä parasta palautettahan se on, kun näkee, että on, on todella lähdetty huonosta lähtökohdasta liikkeelle ja ura olisi katkolla ja loppumassa. Ja sitten jos vielä saadaan tämä korjattua niin, että he pystyvät jatkumaan, niin kyllä se on parasta palautetta, mitä ihminen voi saada, kun näkee sitten esimerkiksi televisiosta Champions League ottelusta. Tuolla se nyt pelaa, vaikka oli oli vuosi sitten niin kyseenalaista, että pystyykö koskaan palaamaan. Mut kerro vähän tarkemmin, miltä se tuntuu, koska itse nyt ei osaa itsensä ihan siihen tilanteeseen täysin sijoittaa. Niin, niin, antaa varmaan niin monessa kerroksessa erilaisia tuntemuksia, mutta kerro vähän niistä. Joo, kyllä se, kyllä se, tuntuu ihan sillä tavalla hyvältä. Niin 78 EM-kisoissa jalkapallossa niin semifinaaleissa niin pelasi Ranska ja Espanja vastakkain. Ja Ranskan kapteenina oli Didier Deschamps – jonka Akeliksen oli leikannut, ja Espanjan kapteena Pep Guardiola, jonka takareiden oli leikannut. Ne vaihtoivat siellä viiriä ja, ja, aloittivat pelin. Ja oli äh, mukava todeta, että molemmat on leikattu ja ne pelaa tuolla. Ja ura oli lopussa ennen tuota leikkausta. Ja siinä oli Sakari pojat oli Nei. kentällä. Hieno, hienosti, Joo, hieno tunne. Joo, varmaan. Hei, katsotaan tähän ö, ensimmäisen jakson Loppuun vielä vähän tuota ortopedian tulevaisuutta, aina tämmöinen pieni science fiction kiinnostaa. Mitä on niin luvassa suhteessa siihen, mitä tänään voidaan tehdä? Joo, nyt on luvassa paljon uutta ja koko ajan valtavasti tehdään tutkimustyötä ja kokeellista kirurgiaa erilaisten uusien laitteiden, systeemien, materiaalien kanssa ja nimenomaan ne keskittyy nyt semmoiseen kudosten niin kuin korjaamiseen, kuten ruston uusiutumiseen, luuston parantamiseen ja jänteiden lihasten parantamiseen. Ja tässä on sitten menossa kyllä paljon uusia systeemeitä ja on jo kehitettykin lääkkeitä, pistoksia ja aineita, millä voidaan näitä korjata. Että Vielä ollaan kaukana siitä miljoonan dollarin miehestä, joka oli aikanaan televisio-ohjelma, jolla pantiin uusiksi. Se oli hieno sarja muuten, muistan sen. Kyllä. Sen, sen ikäisenä teki ison vaikutuksen. Tässä paljon puhutaan myös nykyään näistä omien kantasolujen käyttämisestä Joo. näihin korjauksiin. Onko tämä osa just sitä Joo, tämä on juuri, juuri sitä. Yksi osa on sitä, nämä omat, omat kantasolut ja, ja kudossiirteet ja kudosten kasvattaminen ja, ja siirtäminen takaisin elimistöön. Näillä, näillä sitä parasta tulossa saadaan. Keinoaineet eivät koskaan niin kuin, korvaa sitä, mikä on omaa. Elimistön kudos on sitten siis rusto tai luu tai jänne. Mutta näkypiirissä joka tapauksessa siis huikea kehitys tehdään noin myös tuota, eh, hoidon teknologian nanobiologian bio eh, lääketieteen bioteknologian alalla vai mitä? Joo, kyllä on. Valtavasti kehitystä on tapahtumassa. Sakari tähän tämän jakson loppuun vielä eh, jos vähän paketoit uraasi, vuosikymmenten läpi niin kuin yhteen, niin katsotaan huonetta, jossa on kaikki nämä sertifikaatit ja palkinnot ja mitalit. Champions League ja mitali muun muassa tuolla kaapin päällä. Harvalla varmaan ei ammattijalkapalloilijalle sellainen on. Niin mitäs lähinnä tulee mieleen? Joo, kyllä, kyllä ihan kiitollinen täytyy olla, että on saanut, saanut tämmöistä kutsumustyötä niin kuin tehdä tähän saakka. Ja, ja edelleenkin vähän vielä jatkaa, vaikka nyt ollaankin jo hiukan tässä auringonlaskun puolella. Niin Sakari, olet jollain tasolla vähän jäämässä ehkä eläkkeelle, mutta kuitenkin tiedän, että tulet jatkamaan tätä työtäsi ainakin tietyissä määrin. Ja varsinkin Lasse Lempaisen kanssa, te olette aika monen tehopari tunnettu myös ihan niin kuin maailmanlaajuisesti, niin millä tavalla tämä sinun ja teidän työn nyt tulee vielä kuitenkin jatkumaan ja seuraavan polven työt? Joo, pitää paikkansa, että itse kyllä lyhennän tässä vähän työpäivää, mutta olen luvannut olla niin kuin tavoitettavissa myös vanhempana seniorikonsulttina ja yhdessä sitten leikkauksissa mukana. Ja, ja tällä tavalla sitten vielä tätä tietotaitoa voidaan siirtää eteenpäin. Ja, ja mä uskon, että on ihan, ihan hyvin tämä toiminta sitten aikanaan se jatkuu, kun multa työt loppuu kokonaan. Mutta toistaiseksi vielä. Jatkan vähän jäähdytellen. Tähän on varmaan erinomaisen hyvä lopettaa, Sakari. Jatketaan sitten lisää seuraavassa jaksossa. Joo, kiitos. Olet kuunnellut Urheilumehiläisen meille kaikki ovat huippuurheilijoita podcastia. Minä olen Peter Nyman ja seurannani tänään oli Urheilumehiläinen Neon ortopedi professori Sakari Orava. Uusia podcast-jaksoja Sakarin ja muiden urheilumehiläisen asiantuntijoiden kanssa on luvassa parin viikon välein. Urheilumehiläisistä löydät kattavasti lisätietoa verkkosivuilta urheilumehilainen.fi. Ota myös urheilumehiläisen instatili ja muista pysyä liikkeessä.